Sanna ja tarina alkaa. Tahto kohta, kun Sanna Tarmo juuri sitten aviomiehekseen rakastakseni häntä myötä. Virtani Majalaan julistan teille aviomiehekseen. Liittyneen merkiksi tuommoista. Teidät on liittynyt avioliittoon ja puolisoina kumouskuntoon. Muistetaan aina, että aviopuolisoita tulee osoittaa toisillaan uskollisuutta, rakkautta ja kunnioitusta. Sekä toinen toistaan tukien yksi neuvoa toimimaan perheeneuvoksi. Pyrkää säilyttämään kodissanne sopua keskenään loppuun. Voitte sulla moisettaa niitä. Hyvä! Olisi sitten se toi, mitä killu tuo. Taitaa olla. Meillä on 3 metrin telineitä. Ville Vahtala ja Joona Puhakka. Samin vanhoja kavereita unohdettua ajoilta. Ville ja Joona on edustanut Suomea ilmoittuvia arvokisoissa monta kertaa. Ja lukuisia mitaleitakin on siellä tullut. Olkaa hyvä. Tässä 10 metriä otetaanko me esittely, ketä pelleitä on tänään paikalla. Katsotaan, ketä meillä on täällä. Ensimmäisenä näyttäisi olevan Kaaleppi, Kukkakeppi. Kaaleppi. Siinä meni Kaaleppi. Seuraavaksi Kiukas Pätkä. Ja vielä on Kaapo Henri. Ja vielä löytyy Verneri Petelä. Löysä. Ole hyvä. Sinne sopii mennä, siellä on vaan vettä. Varoitu kasvu.
eteenpäin 3,5 volttia taittaa. Joo. Voisi vähän rauhoittua. Ei mene ihan hurjiksi volteiksi tämä. Meillä on vissiin 10 metrin Werner pitäisi puhua. Werner menee lukemaan. Vissiin Savon sanoo, että on vissiin vähän huono valo täällä, että pitää mennä tuonne ihan reunaan lukemaan. Siellä on parempi valo. Voi vaan kävi siitä. Siinä menee kohta tulossa. Vähän pitemmälle niin näkyy paremmin. Siellä on enemmän valoa sitten. Ei kukaan tuolla. Ei saa keikkoa. Ei saa keikkoa. Aimo just korvanappiin supisi, että hirveän likasta täällä telineillä. Joo, että pitäis siivota. Joo, Aimo on semmonen helle, että se ei voi hypätä, jos on likasta. Ei oo valmis vielä Aimo. Täältä näkyy. Joo, siitä on. Vähän pitemmällä vielä. Siellä on joku kengän jäljet näkyy siellä. Näyttää Ludvig. Siitä niin. Nyt varmaan näet itekin sitä. No niin, nyt. Aivan pitää olla puhuttu. Mitäs? Jaa, siellä on liukas pätkä 3 metrissä. Jaa, sä haluat tehdä voltteja? Pitää tehdä voltteja, eikö niin? Voltteja pitää tehdä. Ota semmoinen hyvä vauhti, niin voit. Ei, se oli väärä suunta. Se tippui takahaudalla. Mitäs? Onko siellä pienempi? Eli kuukkakeppi tekee uimahypyn. Se näki kun Ville tuossa äsken teki hienon hypyn, niin ota kovempi vauhti. Kovempi vauhti. No. Jaha, tästä ei hyvä seuraava ite. Siis sä hyppäät 5 metristä 3 metriin ja sitten teet 3 volttia. Aina kun toi pukki saa ideoita, niin siitä ei mitään hyvää seuraa. Joo, siitä tuut. Joo, ota kunnon vauhti.